oikein hyvää playerikevättä vaan kaikille pörssi-TV-katselijoille. Niin arvata saattaa tällä kertaa jahata jotain muuta kuin ihan puhasta sontaa, koska meillä on paikalla professori Nyholm. Mikäs? Professori debytoi laseilla nyt. Tuoko uskottavuutta tietty määrä? Onko hyvä? No en menisi vannomaan, mutta joku voi tykätä. Mä vedän nyt laseilla tänään. No niin, näet kirkkaammin asiat. Kokeile muuta uskottavuutta. Kysy jotain. Mitäs teit tänä aamuna ensimmäisenä, kun sä herästi? Mä en voi kertoa sitä valitettavasti. No niin. Perheohjelma. No niin, uskottavuus tipahti saman tien. Aivan oikein, jätkä tulee sukille. No niin. Mutta otan nämä lasit pois, tää oli ihan fiasko. No niin, se olisi ehkä helpompi näin. Mm-hmm. Mutta tällä kertaa ei käydä läpi sitä, mitkä joukkueet tulee olemaan pitkällä keväällä. Se on varmaan käyty jo niin monia kertaa, niin monesta tulisi läpi. Mutta voitaisiin listata ehkä liigapörssin kannaltakin mielenkiintoinen asia, ketkä tulee olemaan top 5 pelaajat playoffeissa. Tässä kohtaa eikö se ole varmaan järkevää ajatella niin, että ne jengit, jotka menee pisimmälle, sieltä löytyy ne suurimmat pörssihait, eikö niin? No sä oot opiskellut tässä välissä jotain. Ei ole pelkkä hattuteline. Nimenomaan. Tuo noin niin. Jos lähdetään niin kuin ihan vaikka viitosesta top ylöspäin. Viitosesta. Kyllä mun kärkiprospektit tähän on ilman muuta Barkovi ja Nieminen Tapparasta, jos kenttäpelaajista puhutaan. Otetaan vaikka veskarit erikseen tuossa kohta sitten. Barkov Nieminen, sen takia Tappara on menossa tänä vuonna pitkälle. Tämä kaksikko on aivan niin kuin loistava. Nieminen aivan saletti, että kevään isojen pelien tullessa. Se on entistäkin parempi. Voittomaaleita, siis peli tiivistyy, ratkaisumaalien määrä. Siis puhutaan 2-3 peleistä. Nieminen on usein se kaveri, joka pystyy tekemään voittomaaleja. Tämmöisiä tärkeitä osia. Saako hieman kyseenalaista? Saat kyseenalaista. Tässä kun katsoi runkosarjan loppua, niin Barkovista oli ehkä vähän näkyvissä sitä, että on vähän pumppu tyhjä. On paljon pelejä, nuori kaveri pelaa paljon, oli junnuja maajoukkueessa mukana. Joo, okei. Okay. Ihan validi pointti, mutta Barkov vertaa vaikka Granlundiin silloin viimeksi, kun hän oli aivan katki keväällä. Barkov ei ole katki nyt. Barkov saattoi väsyä ja Barkovilla on nyt ollut aikaa huilaa jonkun verran. Se pohja on olemassa, se pohja ei koskaan kulunut puhki, niin kuin Granlundilla siis loppu kaikki. Ja sen takia siis taso laski jo pudotuspeleissä MM-kisoissa. Ei ollut pohkeessa enää mitään. Eli Barkovin kohdalla mä en näe sellaista uupumusta, vaikka se on pitkälti pelutettu tänä vuonna. Ja mä en taju, miksi Tappara pelutti sitä niissä eurohöpinäpeleissä. Aivan turhaan, oliko se vuodenvaihteen tienoilla. Mun mielestä aivan turha riski. Et silloin, jos nuoren miehellä se pohja, niin kuin Pragaa, ei ole mitään enää tehtävissä. Mutta ei, mun mielestä Barkovissa ei ole sitä riskiä. No sehän selviää alkaen tänään. Niin, muutama tunnin päästä. Kyllä. Mutta siinä on mun top 2. Sitten tietysti Jokerit, joka on menossa pitkälle. Vaikea ohittaa Ilari Filppulaa, varsinkin jos Steve Moses tulee takaisin niin kuin on mahdollista. Eli mä näkisin siinä, no Filppula, silloin se polvivaiva, silloin pientä probleemaa ollut ja taso on heitellyt. Mutta silti ylivoimaa, tulee pelaamaan, tulee tekemään pisteitä. Jokereista muita, niin kuin Pulkkinen on sellainen kortti. Hän teki tossa hyvin keväällä pinnoin, mutta en mä lähtisi sitä valitsemaan. Se on randomia Pulkkisen kanssa aina. Filppulas on kuitenkin vähän parempi tulostaku. Jos kohta hän ei ole lähellekään musta samalla tasolla niin kuin Barkov Nieminen, jos puhutaan siitä tulosvarmuudesta. Ketä muita? Sitten jos joku haluaa Kalpaan uskoa, mihin mä en itse usko, että Kalpalla riittää kovin pitkälle, toki sieltä nousee Sakari Salmin. Svoutilainenhan on veke, eikö niin? Joo, kyllä, loppukas. Jolloin Salmisen kuorma entisestään kasvaa. Se pystyy kannattelemaan kyllä se kuorma, mutta Kalpa joukkueen, mä en itse usko, että ne menee kauhean pitkälle tänä vuonna. Ne voi ässät vielä selvittää tosta, mutta sen jälkeen voi tulla seinä vastaan. Erik Perriin, no eihän siis ilman muuta laatupelaaja. Näyttänyt kuinka monta kertaa keväällä, että pystyy tekemään ne asiat, mitä siihen vaaditaan. Materiaali ympärillä on heikentynyt. Jypillä vuosi vuodelta heikentyy se materiaali. Silti ne porskuttaa niin vahva selkänoja siinä pelitavassa ja organisaatiokulttuurissa. Ja Perriin pystyy kannattelemaan. Noilla mä lähtisin liikenteeseen. Lukko Asevedo on ihan loistava pelaaja. Tosi väärässä joukkueessa. Lukkoon mä en betsaisi, koska ne tulee putoon Jokereille. No muuten ikäpörsit löytyy aina vaihtoisen verran. Niin, no siis joo, okei. Sitten siis, jos joku tekee pinnon Jokerit vastaan, niin kyllä se Acevedo olisi mun mielestä se, jonka sieltä poimisin. Jos ottaa vaihdot huomioon, niin sitten kyllä kannattaa Salmista miettiä ehdottomasti. Ja noilla mä niin lähtisin liikkeelle. Niin sä puhuit Sistä, niin et lähtisi kokeilemaan jotain Armia, Joppea tai Savinaista? No Armiahan pelasi sen Veikkaan jutun jälkeen, kun se heitettiin bussialle Pärnäsen toimesta, niin sehän on pelannut loistavasti. Ja se Armian ratkaisupotentiaali on, niin kuin, se on ihan beyond tästä Suomen liigasta. Se on ihan huima se laukaus. Jos se on tulessa, kyllä Armia kannattaa betsaa, mutta Armiassa on myös se, että se voi pelin tiivistyessä ja koventuessa koska tahansa vähän hiipua. Mutta toisaalta Kalpa ei ole se jengi, joka antaa sille niin kovan prässin, että se hyytyisi. Jos taisi S-Tappara,
Armia saattaisi pudota sieltä, koska siis versus Barkov versus Armia. Barkovilla on huomattavasti enemmän koko kentän osaamista, pelikovuutta ja juonikkuutta. Armia on pikkusen yhden tempuhevonen kuitenkin. Sä et vedä tässä kohtaa, sanotaan puolivälierä vaiheessa, sun koko kauden kestänyttä ässää hihasta, että Kimmo Kuhta pitäisi ottaa rosterin mukaan. Kimmo Kuhta, sillä on paikka tuolla ikuisesti, Kibe tietää sen, mutta vaikea on uskoa, että IFK:ssa joku muu pystyisi olemaan pistennikkari kuin Joni Ortio kenties, jos puhutaan liigapörssipisteistä. IFK on saamat Tapparaa vastaan on mun mielestä aivan minimaaliset mennä jatkoon. Tietenkin ne urheilussa ainaa, mutta selitä mulle, millä ne repii 4 voittoa Tapparan kaltaisista joukkoista, joka on superorganisoitu, erittäin tasainen suorittaja. Ja se leveys on pikkuhiljaa löytynyt, vaikka niille ei ratkaisumateriaalia niin paljon olekaan, mutta IFK:lle ei ole juuri ketään. Siellä on hyvin vähän pelaajia, jotka on pelinsä ytimessä tällä hetkellä. Kuka draivaa IFK:n peliä? Kuka tekee ne maalit? Kuka ohittaa Metsolan? Kuka menee niiden isojen puolustajien ohi, jotka Tapparalla on? Mä en valitettavasti vaan näe siitä tapahtuvaa. Nyt kun mä näin sanon, niin se on 4 munat IFK:lle se sarja tietenkin. Todennäköisesti. Joo. Otetaan veskarit-käsittelyyn. Ketkä olisi 5 semmoista veskaria? Nythän on niin kuin puhuttu Playoff-infossa, SM-liigan Playoff-infossa puhuttiin, että on hirveä boosti veskareiden suhteen, että on ollut pari vuotta, nyt on kovia jätkiä ollut koko kausi mukana. Joo. Niin ketkä nyt olisi semmoista 5 veskaria? No onko se enempää kuin 5, eikö se 8 veskaria niin kuin on, niin ketä me jätän pois? Otetaanko 3? Olisiko parempi? Otetaan 3, no niin. No mä lähtisin ehkä Metsolalla kuitenkin. Okei, Metsola on silleen katsomaton kortti, että se on kokematon, se ei koskaan ollut nyt siis tommosessa joukkueessa, joka on menossa pitkälle. Onhan pätee muuten, että se hyvin moneen joukkueeseen nyt, että niin kuin on kokematon nuorta veskaria. No se pätee kyllä joo, että tässä valossa taas joku Kilpeläinen, sillä on jonkun verran rekordi, on käynyt käsittääkseni karsinnatkin läpi, on Jokereissa pelannut jo joku sen kauden, onko se 3. kausi sillä Jokereissa. Niin siellä on niin tietynlaista selkänojaa. Kilpeläinen oli erittäin shaky, eli raviseva, vapiseva, värisevä alkukaudesta. Niin se on kyllä siis parantanut huomattavasti ja loppukautta, tässä runkosarjan loppukohden mun mielestä Kilpeläinen on sellainen, johon kyllä voisi betsaa. Se on näyttänyt aika hyvältä. Ortio, no jos haluaa uskoa siihen, että IFK:n puolustus pitää sen Tapparan raskaan paineen alla, niin sitten siis Ortio on mun mielestä ihan helvetin hyvä maalivahti tällä hetkellä. Toi voidaan sitten sensuroida, niin lapsetkin saa katsoa. Joo, mä en sano helvetti sanaa enää kertaakaan tässä. Niin niin mitä mä olin sanomassa. Ortio MM-kisa aineesta ehdottomasti, mutta ton joukkojen takana saattaa olla, että sinne kuitenkin tulee sit niin paljon pussukoita selän taakse, että ei kannata betsaa. Raanta tietenkin. Noilla Raanta, Metsola, Kilpeläinen, niin siinä olisi mun niin kuin toppiprospekti tähän maalivahtiosastolla. Meneekö yhtään yksin sun ajatusten kanssa? No kyllä se aika pitkälle, kun miettii, miten on omat joukkueet niin tähän mennessä rakentanut. Ja josti pitää odottaa vielä, tänään tulee kokoonpanot myöhemmin, että ketkä pelaa. Voihan se olla, että Metsola ei pelaa. Voi olla. Voihan se aina olla. Mutta sä kun tiedät, sä oot kääntänyt kelloja moneen kertaa eteenpäin, niin kuin joka kevät, niin ketkä pelaa finaalissa? Okei, lähdetään nyt purkaa niitä ottelupareja, eli jos tosta menee Jokerit menee jatkoon, Jyppi menee jatkoon, Ässät menee jatkoon ja Tappara menee jatkoon. Silloin väljellä eräparit on Jokerit, Jyppi, eiks niin? Kaiken järjen mukaan kyllä. Ja sitten Tappara, Ässät, eiks niin? Tappara voittaa Ässät, Jokerit, Jyppi tulee olemaan erittäin paha sarja. Siis Jokerit on mestariprospekti numero 1 edelleen, mutta joku siinä on, että no Tappara finaalissa, kyllä siis ilman muuta. Jyppi, voisiko se olla, että ne taas pystyy kampeen Jokerit siitä syrjään? Sanotaan kuitenkin se, että sen Tappara Jokerit se finaali. Se voi olla myös Tappara Jyppi se finaali. Ja Tappara hoitaa se. Eli kun sä sanot näin, niin kumpikaan ei ole finaaleissa. Ehdottomasti näin. Siellä on Kalpa ja Saipa finaaleista jotain vastaavaa. Saipahan käsittääkseni on pudonnut, onko niin, näin? Niin, se on. Saamien tietojen mukaan. Hieno kaivaa naftalista. Siinä oli muuten Stefano Giliati. Ihan väärä senkin, sama kuin Acevedo. Jos nämä kundit pelaas jossain muussa joukkueessa kuin noissa, missä ne jää hyvin yksin, Lukko, Saipa, todella hyviä pelaajia. Giliati oli sunnuntaina siinä IFK:n matsissa niin tulessa, se oli aivan pelinsä ytimessä, mutta kun se oli yksi. Acevedo on siinä pikkusen ehkä enemmän tukea siitä joukkueesta, mutta kyllä se vaan alisuorittaa se jengi koko ajan Lukkoon. Taas Acevedo me pitää tosi hyvä pelaaja tuohon liikaa. Vedetään nyt yhteen nämä sun tipsit. Joo. Eli Tapparan kaverit, Barkov, Nieminen. Kyllä. Sitten oli valmis heittää Salmista askiin. Joo. Sitten täytyy Filppula. Joo. Itekään muista näistä viidettä. Kuka se viides oli, ketä mä tarjoilin sieltä? Tarjoiliks mä edes viidettä? Menikö vaan 4? Se voi olla, että sä menet 4. Ei, kun mä sanoin, että on Perriini tietenkin. Aivan, Perriini. Ja sit puhuttiin veskarista, oli Metsola, ehkä Ortio.
ja kilpeläinen. Joo, joo, kyllä se noilla on mentävä. Ortio on se, minkä mä jättäisin pois, jos rupeaa miettimään, koska niin, jos vaihdot ottaa huomioon, niin Ortio voi tuossa pelastaa muutaman rumputulimatsin sillä lailla, että ottaa siitä kovat pinnat. Mut. Eli hirveän määrä torjuntoja. Ja... Niin, just näin, just näin. Hyvä. Menkää Nyhommin tipseillä. Niillä todennäköisesti ei tule yhtään mitään, mutta kannattaa aina kokeilla. Aina kannattaa kokeilla.